Miten sitten aikaisemmin vähän siitä kerroittekin, että mitä hyvää oli seurannut, kun olette irtaantuneet tai muodostaneet uudenlaisen suhteen taustayhteisöön, mutta kerrotteko vielä siitä, että onko näistä teidän kokemuksista seurannut jotain hyvää? No siis siitä, että on niin kuin elänyt ja kasvanut tuommoisessa yhteisössä niin, ja siitä irtaantunut, niin jotenkin niin kuin kaikissa karuudessaan, niin mä jotenkin koen, että niin kuin musta on kasvanut silleen tosi avarakatseinen ihminen. Ja musta tuntuu, että mä niin kuin ymmärrän ihmisiä ja niin kuin en säpsähdä ihan kaikkea, että on kuullut niin paljon erilaisten ihmisten tarinoita ja sitten niin kuin jotenkin ymmärtänyt sen, että tavallaan, että se uskon yhteisöstä irtaantuminen, se on kaikilla tosi yksilöllinen prosessi. No mä en koe, että mä olen sama ihminen ilman noita kokemuksia, mitä mulla on ollut. Ja mä niin kuin olen tosi ylpeä siitä, minkälainen ihminen mä olen nykyään. Ja sillä niin kuin mä koen, että myös osittain niiden takia mä olen, niin kuin, miten sä voisi sanoa, vähän semmoinen jääräpäinen ja sisukas. Ja niin kuin ehkä kestän silleen monia vastoinkäymisiä ehkä enemmän, mitä mä kestäisin, jos mä en olisi läpikäynyt noita juttuja. Ja sillä mä koen, että se myös niin kuin auttaa mua silleen näkee asioita eri perspektiivistä, kun mä oon itse tullut muslimiyhteisöstä, että mä tiedän, minkälaista on olla uskovainen. Ja sillä esimerkiksi, jos mä puhun tässä julkisuudessa, niin se tavallaan inhimillistää sitä keskustelua mun mielestä aika paljon, mikä on tärkeää. Musta on ollut kiva, että mä pääsin tänne mukaan niin kuin ryhmävetäjiksi, ja mun jollakin täällä olla vähän niin kuin avuksi tässä prosessissa oleville ihmisille. Ja mä uskon, että tämä mun julkisuus myöskin on rohkaissut monia, että kyllä sitä voi niin kuin ottaa tulemaan ja kaapista ulos. Että kun näkee, että joku toinen on tullut tuolta, niin minäkin voin sitten tulla. Että